Millainen energianlähde aurinko on? No aurinkohan on hyvin monipuolinen energianlähteenä. Eli tavallaan voidaan ajatella, että melkein kaikkihan meille, meille tulee auringosta joko suoraan tai epäsuorasti. Mutta sitten siinä on tietenkin tämä vuorokauden sisäinen vaihtelu, että yöllä sitä aurinkoenergiaa ei saada. Ja tosiaan sitten päivienkin välillä on eroa. Eli toisena päivänä tulee enemmän ja toisena päivänä vähemmän. Jos ajatellaan tälle ihan globaalisti, niin millainen rooli aurinkoenergialla on osana tätä globaalia energiatuotantoa? No jos, no, Tietysti aurinkoenergiaa suoraan voidaan hyödyntää niin pääasiassa kahdella tavalla. Eli toinen niistä on sähkön tuottaminen aurinkokennojen avulla, ja toinen on sitten ö, veden lämmittäminen, lämmön tuottaminen aurinkokeräimillä tai aurinkovoimaloissa. Jos puhutaan sähkön tuotannosta, niin Tällä hetkellä aurinkosähkön osuus globaalista aurinko, tota, sähkön tuotannosta on noin 4,5 prosenttia, mm. mutta kasvua, niin kuin, tämä on vuodelta 2022 tämä tieto, kasvua edellisvuoteen on, on tullut huimasti ja luultavasti kasvu tulee jatkumaan tästä eteenpäinkin. No jos mietitään sitten ihan yksinkertaisia asioita, maantieteellistä maan sijaintia, vaikka Suomea ja verrattuna Etelä-Eurooppaan, niin voisi noin äkkiseltä ajatella, että se aurinkoenergian tuotantopotentiaali vaihtelee valtavasti. Onko mä ihan väärässä? Joo, siis siis et. <laughs> Eli tota, kyllä, jos ajatellaan vuositasolla sitä auringonsäteilyn määrää, mikä, mikä saadaan, niin totta kai se Etelä-Euroopassa on, on merkittävästi suurempi kuin vaikkapa Pohjois-Suomessa. Eli sitten jos mietitään ihan globaalisti, niin sit voisi ajatella, että kaikkein järkevin tähän olisi lisätä sitä tuotantokapasiteettia nimenomaan sinne, jossa sitä aurinkoa, auringonsäteilyä on paljon saatavilla. Mutta sitten siinä on toisaalta sekin juttu, että jos kaikki, kaikki vaikka nyt EUn aurinkosähkö tuotettaisiin tuolla Etelä-Euroopassa, niin sitten tietenkin sehän pitää jollain tapaa siirtää myös, myös tänne pohjoiseen, jossa mm. kyllä mekin sitä todella paljon tarvitaan. Ja tuota, näin, että mä näin asian niin, että, että tuota, vaikka se nyt on, on tehokkaampaa tuolla etelämässä, niin kyllä sitten hajautuksellakin on, on etunsa, eli, eli mun mielestä sitä tuotantoa kannattaa hajauttaa eri, eri maihin. Sitten y yksi tämmöinen parametri, jota monesti käytetään aurinkosähkön kannattavuuden arviointiin, on ää, takaisin, energian takaisinmaksuaika, eli englanninkielinen termi on energy payback time, mm. ja se tarkoittaa sitä, että kuinka kauan aurinkokennon pitää olla toiminnassa, ennen kuin se on tuottanut sen määrän energiaa, mikä meni sen valmistamiseen. Jos otetaan joku tietyn tyyppinen aurinkokenno, viedään se, sanotaan nyt vaikka Espanjaan, mm. ja jos sille saadaan, että tämä aika olisi vajaa vuosi, eli 10-11 kuukautta, 11 kuukautta, otetaan sitten se sama kenno ja viedään Pohjois-Eurooppaan, totta kai se energiatakaisimaksuaika pitenee, mutta ei se pitene, se on, se on pari-kolme vuotta siinäkin tapauksessa, eli... Eli tota, tämä kertoo mun mielestä sen, että kyllä sitä aurinkoenergiaa kannattaa täällä pohjoisessakin hyödyntää, koska aurinkokennojen käyttöikä se on pari 30 vuotta. Eli se ehtii täällä pohjoisessakin tuottaa kymmenen kertaa sen määrän, mitä meni sen valmistamiseen. No puhutaan mm. vähän lisää aurinkokennoista. Tällä hetkellä valtaosa kaupallisista aurinkokennoista on piipohjaisia. Miksi just pii? No B on ö, se, se, liittyy piin ominaisuuksiin, eli pii on semmoinen materiaali, josta saadaan tehtyä, tehtyä, oikein hyviä ja kestäviä aurinkokennoja. Toinen tärkeä syy on se, että siinä vaiheessa kun alettiin aurinkokennoja kaupallisesti kehittämään, niin pii oli jo ottanut paikkansa mikroelektroniikan tärkeimpänä materiaalina. Ja, siitä johtuen niin prosessit, joilla pystyttiin valmistamaan korkealaatusta piitä ja sitten puhdistamaan tämä pii sekä muokkaamaan sen ominaisuuksia tarkoituksiin, eri tarkoituksiin sopiviksi, niin nämä oli jo olemassa. Eli aurinkokennoteollisuus pystyi hyödyntämään tätä tietotaitoa, jota oli jo olemassa, käyttää niitä samoja menetelmiä. Sitten yksi tärkeä asia on tietenkin se, että piin raaka-ainehan on hiekka ja sitä on aika Aika paljon saatavilla helposti. Mutta se, että hiekasta saadaan piitä ja vielä puhdasta ja hyvälaatuista piitä, niin se vaatii kyllä tosi paljon energiaa, korkeita lämpötiloja ja mm. näin. No yli 80 prosenttia aurinkopaneeleista valmistetaan Kiinassa. Miksi tuotanto on niin vahvasti keskittynyt juuri sinne? No tähän on historiallisia syitä, eli... Australialainen professori Martin Green, jolle myönnettiin viime vuonna suomalainen Millenium-teknologiapalkinto, niin hän on ryhmineen tutkinut 80-luvun puolivälistä, tai tutkinut ja kehittänyt näitä piiaurinkokennoja. Näitä, tota, ja hänen tutkimusryhmässään on ollut, ollut sitten... Opiskelijoita varmaan eri puolilta maailmaa, myös kiinalaisia opiskelijoita. Sitten kun nämä opiskelijat ovat valmistuneet, niin osa heistä on lähtenyt, lähtenyt takaisin Kiinaan ja perustanut sinne näitä aurinkokennotehtaita 2000-luvulla tietysti kun heillä nyt oli, oli, halussaan se tieto, että miten näitä kannattaa tehdä ja näin. Mutta jokainen varmaan ymmärtää, että aurinkokennotehtaan perustaminen vaatii aika lailla alkupääomaa, että sitä ei noin vaan, noi vaan, yksin perusteta. Että investointejahan näihin tehtaisiin on tullut myös esimerkiksi Yhdysvalloista tosi paljon. Täällä on välin kysymys että noisten nykyisten kennojen kierrättämisestä, että kuinka kattavasti niitä voidaan kierrättää ja käyttää uudelleen. Ö, tuo on tosi hyvä kysymys. Eli tota, kierrätyshän on oikeastaan vasta, vasta alkuvaiheessa, kun nämä kennut on, on sen verran pitkäikäisiä. Ne kestää kauan. Ja, kierrätystä tutkitaan. mutta ja Itse asiassa EU-tasollakin taitaa olla vaatimuksia, että kennoista pitäisi tietty osuus, ö, osuus tota, kierrättää. Että jos ajatellaan näitä materiaaleja, niin siinähän on, on, on se pii, mutta sitten piin päällä on erilaisia polymeerisuojakerroksia ja sitten lasikerros. Ja tietenkin ne, se, se arvok, rahallisesti arvokkain osa siinä kennossa on metallikontaktit, jotka usein on hopeaa. Että se hopeaa nyt ainakin kannattaa sieltä ottaa talteen. Mutta ei taida vielä olla, olla mitään ison mittakaavan semmoisia kerätyslaitoksia olemassa, mutta kyllä ne varmasti tulee ajan hmm. myötä. Pii no, lisäksi on muitakin materiaaleja ja, ja tota, lupaavin uusi teknologia, nyt mun pitää taas luntaa, tämä on Halidi perovskiitti, jota, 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 tavallaan valoa absorboimana materiaalia, kuinka onnekasta me on. Meillä on tänään illalla kaksi tällaista näytettä, mä voisin ottaa tänne ja tota, näkee, saat vähän kertoa, että täällä on siis kaksi tämmöistä piekkuruista, hyvin, hyvin ohuita, toinen on hieman paksumpi totta. Joo. millaista tämä on tämä, tämä tavara? No, on, ne on, oikein, ne on oikein kiinnostavia, kiinnostavia, materiaaleja. Eli tuota, siinä on esimerkiksi nämä, nämä, nämä tuota, kerrokset, nämä on lasin päälle tehtyjä kerroksia. Nämä on Keesium Tina Jodidia. Muitakin halidiperoskiittejä on, on, olemassa. Ja tuota, mm, niin, niin, eli siinä, jos Halidiperovski tehdään aurinkokennoja, niin siinä ne kaikki aktiiviset kerrokset on, tai on ohuina kerroksina. Eli tota, sen takia voidaan, voidaan, esimerkiksi tehdä, tehdä lasin päälle. Tämä, joka on tällä tavalla niin kuin, ähm, Tämä ei ole läpikultava, toinen on läpikultava joo, ja tämä on toinen on. Todella, todella Eli tuo läpikultava on 300 nanometriä paksu, kerros lasilla ja sitten tämä, joka ei ole läpikultava enää, niin tämä on, tämä on sitten vähän paksumpi 500 nanometriä. Meillä on itse asiassa kuvakin, jonka kautta ehkä on helpompi vielä avata sitä tutkimusta, mitä te teette, niin kerro, kerro, mitä tässä kuvassa on. No joo, tuossa on, on tota, vasemmanpuoleisessa kuvassa on on tuota ja aurinkokennon rakenne, eli siinä tosiaan tuo halidiperovskiitti on tuolla keskimmäisenä kerroksena. Nämä kaikki aktiiviset kerrokset on tosiaan ohuita kerroksia tuossa, eli halidiperovskiitin molemmin puolin on sitten puolijohdekerrokset ja sitten on johtavat kerrokset, joiden avulla se sähkö saadaan sitten ulos tuolta aurinkokennosta. Toinen noista johteista voi olla tai on metallia ja toinen, toisen täytyy olla läpinäkyvä, koska sitä kautta se valo tulee ja sen täytyy päästä tuonne kennoon. Tämän tyyppisillä kennoilla on tosiaan saatu aika, on saatu aika, aika hyviä hyötysuhteita ja sitten myös materiaalit, joita näihin käytetään, niin on, on aika, ää, aika tota, yleisiä ja helposti saatavilla. Eli ei mitään kalliita ja harvinaisia materiaaleja, mutta, mutta tota, nyky, nykymenetelmät, joilla näitä tehdään, niin on, on sellaisia, että niillä ei oikein pystytä tekemään tekemään muuta kuin pienille pinta-aloille. Jos pitäisi mennä teolliseen tuotantoon, niin nykyiset menetelmät ei, ei siihen sovi. Ja mitä me tutkitaan, niin me tutkitaan uusia menetelmiä näiden materiaalien tekemiseen. Ja meillä on käytössä menetelmä nimeltä atomikerroskasvatus, eli englanniksi Atomic Layer Deposition ja ALD. Se on Suomessa 70-luvulla kehitetty menetelmä jolla pystytään tekemään isoillekin pinta-aloille korkealaatuisia materiaalikerroksia, ja ä, atomikerroskasvatushan on, on käytössä jo mikroelektroniikassa, eli tosi ison mittakaavan sovelluksissa. Kaikilla meillä on puhelimissa ja tietokoneissa kom komponentteja, jo, jotka on tehty, tehty käyttäen atomikerroskasvatusta, että se on aivan välttämätön menetelmä. Mutta tämä halidiperoskiittien tekeminen tällä menetelmällä on ihan uutta, että me ollaan ensimmäisiä maailmassa, jotka sitä on, on, on tehneet. Ja oliko se niin, että tämä on sellainen materiaali, että tämä soveltuu tavallaan taipuisillekin pinnoille, toisin kuin vaikka sitten tämmöinen piiohjainen Joo. kenno? Joo, kyllä. Eli piiaurinkokennot on, on, yleensä... Se on paksumpi, paksumpi kerrosmateriaalia ja pii on aika haurasta, mutta näitä voidaan tehdä esimerkiksi muovilevyjen päälle ja sitten tosiaan, tosiaan tota, taipuisille alustoille ja, ja sillä saavutetaan tietysti myös keveys, eli johonkin kannettaviin kuluttajatuotteisiin esimerkiksi. Mitä ne voisi esimerkiksi olla? Lippiksen lippa? No esi esimerkiksi, tai sitten vo voisi olla joku reppu päällystettynä tällaisella, että samalla kun patikoit ulkona, niin lataat puhelinta sillä. Mutta tota, mä uskon kyllä, että, että suurin niin kuin merkitys, Halidi suurin merkitys ja suurin käyttökohde tulee olemaan niin sanotuissa tandem mitä se tarkoittaa? No, tandem tandemkenno on sellainen, jossa on tavallaan päällekkäin kaksi tai useampia aurinkokennorakenteita. Eli tyypillisesti mitä paljon tutkitaan, niin esimerkiksi äh, lähdetään liikkeelle tavallisesta pi-aurinkokennosta, rakennetaan sen päälle tuon kuvan mukainen halidiperoskiitti, äh, kerrosrakenne aurinkokenno. Niin sitten kun me valotetaan sitä tuolta halidiperoskiitin puolelta, niin niin, niin halidiperoskiitti hyödyntää osan siitä auringon säteilystä, tuottaa siitä sähköä, osa menee läpi ja sen hyödyntää sitten pii. Eli me saadaan, saadaan tota sähköä sitten kummastakin näistä aurinkokennon ja totta kai se on silloin paljon tehokkaampi kuin kumpikaan näistä yksinään. Otetaan tähän muutama kysymys. Mikä on nykyisten markkinoilla olevien kennojen hyötysuhde? Kyllä se varmaan noin 20 prosenttia on. Mitä se voisi olla tulevaisuudessa, kun ajattelee esimerkiksi tätä työtä, mitä te teette, tai näistä tämmöisistä tuplaversioista, niin. niin, mitä se voisi olla sitten, kun semmoiset on käytössä? No tämmöisillä tandemrakenteilla niin periaatteessa voidaan päästä esimerkiksi 40 prosentin hyötysuhteeseen, mutta siinä täytyy aina huomioida se, että kun mennään isoille pinta-aloille, niin se, se, siinä vähän kärsii se. Mutta tota, kyllä se voi, voisi, voisi, esimerkiksi puolitoista kertaistua. Mm. Siihen on vielä jonkun verran matkaa kuitenkin. kuitenkin mutta... Ei ole ihan lähitulevaisuudessa, ihan muutaman ei, vuoden ihan, päässä. Ei ihan muutaman vuoden päässä. Täällä on myös toinen kysymys liittyen, tuohon viittasit tuohon, tota, niin, niin hiekkaan. Mm. Siellä oltiin huolissaan, että tota, riittääkö luonnonvarat, riittääkö hiekka? Joo, tota, se, on, se on ihan tota, Hyvä kysymys. Mä uskoisin kyllä, että riittää ja varsinkin sitten, jos päästään, päästään tota, piikenojen kohdalla tässä kierrätyksessä vähän eteenpäin. Koska periaatteessa, jos meillä on vanha pii-aurinkokenno, joka on lakannut toimimasta tai ei enää tuota niin hyvin sähköä, niin sehän voitaisiin purkaa osiinsa ja käyttää se pii uudelleen. Ja siinä säästyisi myös todella paljon energiaa, kun ei tarvitsisi tarvitsi lähteä alusta asti. No on aina mukava kysyä, että mistä, mistä olet kaikkein eniten innoissasi tällä hetkellä, nimenomaan aurinkoenergia ja, ja sen tulevaisuuden näkymien saralla, niin mikä on sellainen, mikä saa todella sydämen sykkimään? No tokihan se nyt on tämä oma, <laughs> oma, oma tutkimus, eli näihin halidiperoskitteihin liittyvät asiat, mutta mun mielestä ylipäänsä myös se, että aurinkoenergiasta on, on aika lyhyessä ajassa tullut semmoista, semmoista niin valtavirtaa, että niitä aurinkokennoja nä, näkee. Näkee talojen katoilla paljon enemmän ja aurinkovoimaloita, aurinkopaneelipuistoja rakennetaan ja on suunnitteilla Suomeenkin. Kun parikymmentä vuotta sitten vielä, niin tilanne oli se, että, että tuota suhtauduttiin aika epäilyvästi siihen, että kannattaako tätä Suomessa ollenkaan. No, Millaisena näet aurinkoinen kientu, roolin tulevaisuudessa? Niin totta on, että monilla mökeillä ja, ja kotitaloissa ja totta kai sitä näkee kaupungissakin, mutta semmoinen mökillä saa suurin piirtein sähköt, kun laittaa paneeleita, mutta tulee laajassa mittakaavassa, niin millainen se rooli on? No Kyllä mä uskon, että se tulee joka tapauksessa nyky, nykyisestä kasvamaan, ja varsinkin just nämä aika isoja investointeja vaatineet ja vaativat aurinkopaneelipuistot, mitä nyt on, on tosiaan Suomessakin avattu tai suunnitteilla ja rakenteilla, niin kyllä mä uskon, että se, se tulee, tulee nostamaan, nostamaan merkitystään. Et en mä sitä usko, että se nyt ainoa, ainoa mm. tuota, tulevaisuuden tu, sähköntuotantomuoto on, mutta varmasti tulee olemaan entistä tärkeämpi tulevaisuudessa. Kiitoksia Mariana haastattelusta ja kiitos, että päästiin täällä ihastelemaan näitä. Ei ole varmaan ihan, ihan kaikille tuttua tavaraa eikä joka päivästä, että näissä on sitten tulevaisuutta. Joo. <laughs> Hyvä, Kiitos. kiitoksia. Kiitos.